Avauserässä ei maaleja tehty, mutta toisessa erässä nähtiin 3 kertaa kiekko maalissa. Jussi Markkanen avaa Jussi Tarvaiselle ja Janne Ojanen suoraan syötöstä Tappara johtoon 1-0 toisessa erässä. Sitten iskee kuukauden koeajalla Tapparassa oleva Marko Mäkinen. Mäkiselle syöttö Alainko Teelta ja Mäkinen pamauttaa lähes sinivan tuntumasta Tapparan jo 2-0 johtoon. IFK pääsee peliin mukaan toisen erän loppupuolella. Marek Sitlitski pelaa paikan Lasse Pirjetälle ja Pirjetä rankaisee ja kaventaa lukemiksi 2-1. IFK on tämän hetken ongelmista kertoo jotakin kohuhankinta Jan Chalon. Chalon, joka oli siirretty neloskenttään yhdessä Toni Sihvosen ja Aki Uusikartanon kanssa, pelasi vain avauserän ja seurasi katseella kahta muuta. Tapparalle siis 2-1 voitto. Jan Chalon istui viltissä, oliko siihen jokin erityinen syy? Joo, siinä on semmoinen syy, että Jan Chalon ei ole tällä hetkellä sellaisessa fyysisessä kunnossa, että jaksaisi pelata 60 minuuttia. Miten tuo pelinjohto toimii tätä nykyään, kun varsinainen päävalmentaja ei ole mukana kuvioissa? Ihan hyvin se toimii, ettei siinä ole mitään. Että kyllä tämä on jätkien savottaja ja meidän täytyy niin pystyä parempaan työntekoon. Toinen liigaottelu tälle kaudelle, miltä tuo vauhti tuntui? No ihan hyvältähän se tuntuu ja kiva pelata tosiaan tämmöisten kavereiden kanssa kuin Tero Lehterä ja Johannes Alanen ja hyviä pelimiehiä, niin kiva pelata siinä niiden kanssa. Koosteena tuo ottelu, miten se kaiken kaikkiaan omalta kohdalta se meni? No ihan mukavasti, alku ihan kivasti lähti heti käyntiin ja sitten toiseen erään se maali siihen, niin ihan hyvä. Taklauksia jonkun verran niitä joukkoja odottaa multa, niin ihan hyvin moni. Tapparan takalinjoja tilkkimään saapui Pohjois-Amerikasta tämä mies. Helmikuussa 29 vuotta täyttävältä, 185 senttiseltä ja 91 kiloiselta Sean O'Brienilta toivotaan aggressiivista ja liikkuvaa peliä. Koeajalla pelaavalta O'Brienilta kärppäottelu sujui ilman tehopisteitä, mutta muut kirvesrinnat onnistuivat riittävästi. Olemme ottelun toisessa erässä, kun Jaakko Ulbeck tekee Tapparalle 1-0 johdon. Maali syntyi alivoimalla ja siirretyn rangaistuksen ollessa päällä. Kolmannessa erässä asialla on Jussi Tarvainen. Ylivoimapelin turvin isännät 2-0 johtoon. Tappara voitti ottelun lopulta 3-0. Ja näin Jussi Markkaselle toinen nollapeli peräkkäin. Valjakolla Rautakorpi Makkonen on uuden sopimuksen päättyessä takana 4 vuotta saman joukkueen peräsimessä. Nykykiekossa 4 vuotta on pitkä aika, mutta Rautakorpi ei pidä sitä rasitteena. Ehkä jos se organisaatiossa voisi olla pitkä aika, mutta tämän tyyppisessä niin Tappara, missä on selvästi lähdettiin tämän kauden kautta niin rakentaa hieman niin voisi sanoa, uutta joukkuetta ja voisi sanoa, pelaajia kehittämään niin eteenpäin, niin tässä se ei ole missään nimessä pitkä. Että, ehkä jossain ensikinnässä seurassa voisi olla pitkä, jos ajattelee sillä tavalla. Tämän iltaisesta paikallisottelusta Rautakorpi osasi odottaa jo ennakkoon kovaa vääntöä. No kamppailupeliltä tämä tulee olemaan raju peli. Kamppailupelistä todellakin oli tänään kyse. Jesse Velling ja Tapparan tuore ulkomaanapu Sean O'Brien pysäyttävät kellot 2 pelirangaistuksen arvoisesti aikaan 2.18. En mä tiedä, se tuli siinä aika yllättää, että se oli sellaista molemmin puolista tönimistä ja siitä sitten kävi näin kuin kävi. Kamppailua nähtiin muutenkin kuin ilman hanskoja, kun hyvin viheltänyt tuomarikaksikko Markku Kruus, Simo Saarinen salli miehekkään linjan. Täpötäydelle Hakametsälle tarjoltiin viihdyttävää kiekkoa. Ensimmäisen erän ainokaisesta vastasi Tappara 8 minuuttia kellossa, kun Marko Mäkinen vie kirvesinnat johtoon. Toista erää hallitsi pitkälti Tapparan jäähysuman ansiosta Ilves, mistä kertovat torjunnat Ilves 1, Tappara 12. Erän avausosumasta vastasi kuitenkin alivoimalla Jaakko Ulbeck. Ilves kuitenkin kaventaa vielä ennen erätaukoa. Ylivoimalla asialla Toni Dahlman. Kolmannen erän alussa tapahtuu sitten lopullinen ratkaisu. Tommi Miettisen istuessa jäähyllä ajelee Tomi Pettinen Alankoteen selästä laitaan. Pettiselle 2+10 minuuttia ja vain 5 sekuntia myöhemmin Jussi Tarvainen vilkuttaa punavaloa. Ja 2 minuutin sisällä Tappara iskee vielä 2 ylivoimamaalia. Ensin Jani Hassinen. Ja sitten Alexander Barkov 5-1 ja peli on käytännössä ohi. Erikoistilanne pelaamisessa reilusti parempi Tappara kaataa Ilveksen tänään 6-1. Toisen erän jäähysuma kuormitti kyllä meitä aika lailla siinä. Saatiinko 3 vai 4 peräkkäin, mutta tietysti se samalla kuormitti myös Ilvestä, kun Ilves pelutti vaan muutamia pelaajia siinä vaiheessa. Ilveksessä 5-50 ja Kulbekin alivoimamaalilla 1-0 johtoon. Isänät iskivät vielä 2 ennen kuin Juha Viinikainen kavensi toisen erän alussa 3-1.
Tappara oli kuitenkin tänään terästä ja otti jo kuudennen peräkkäisen voittonsa lopulta luvuin 5-3. Voittomaalin laukoi Jani Hassinen. Ja Tappara kipuaa yhä. Nyt joukkue on kolmantena, IFK neljäntenä kahden pisteen päässä Tapparasta. Kilpistyivät kerta toisensa jälkeen Tappara vahti Jussi Markkaseen. Tappara haki pinnat 4-0 voitolla. Hirvesrintojen Pekka Saravo teki ottelussa uransa ensimmäisen liigamaalin. 2-0 maalinkin teki puolustaja, hän oli Miska Kangasniemi. Voittoa himmensi hieman Jaakko Ulbekin loukkaantuminen yhteen törmäyksessä HPK:n Jani Virtasen kanssa. Ulbek kävi sairaalassa, mutta tutkimustulokset saadaan vasta myöhemmin. Demetas Arkkitehdeistä on ollut maalivahti Jussi Markkanen, joka on torjunut 6-0 peliä kauden aikana. Pasi Tuominen on kuitenkin puhkaisut ensi erässä nollan, ja nyt toisen erään alussa Tappara koettaa purkaa alivoimatilannetta. Juri Kuznetsov vetää, ja Mika Skyttä häiritsee sopivasti. 2-0 Saipalle. Ja jälleen erikoistilanne ja aloitus Tapparan maalilla. Martin Richter ja Ville Immonen juonivat ylivoima-aloituksen. Kaukaa tulleen vedon ohjaa Mika Skyttä viime kaudella Saipassa pelaaneen Markkasen selän taakse. Markkasen torjunnat koko ottelussa olivat 14. Parempaa pääsi kuitenkin Saipan veskari Niklas Bäckström, joka pelasti maalinsa peräti 39 kertaa. Nollapeli säilyy toisen erän loppuhetkellä asti. Sitten Tappara hyödyntää ylivoimansa. Jussi Tarvainen ja Jani Hassinen tekevät esityön. Tuukka Mäntylä kaventaa 1-3. Tähän mennessä kaikki ottelun osumat ovat olleet ylivoimalla tehtyjä, mutta nyt pelataan täyskentällisin. Kesken vaidon Pasi Tuominen karkaa ja 4-1 on tosiasia. Tasakentällisin pelataan nytkin. Kakkosketjun tehon täydentää Tuomas Reijonen, joka saa Tuomiselta oivan avaussyötön. Näin Saipa ottaa täyden pistepotin ja taistelee pudotuspelipaikastaan, vaikka Tappara kaventaakin pelatessaan 5-3 vastaan, kun Jani Hassinen onnistuu. Näin Saipa katkaisee Tapparan 8-ottelun voittosarjan 5-2 voitollaan. Hassisella ja kumppaneilla olivat ilmeet tänään synkkinä. Syy oli lukkoveräjän suulla. Bruce Racine torjuu loistavasti tänään. Vuorossa Jussi Tarvainen ei mene sisään. Racine torjuu tänään 39 kertaa. Toisessa päässä Jussi Markkanen tekee yhtä hyvää työtä. Jokke Heinänen ja sen jälkeen Silgren, mutta kun ei mistään uppoa, päättyy ottelu lopulta 0-0. Erittäin hyvin ja Lukko ei hirveitä paikkoja saanut, että meillä tosin tietysti oli hyviäkin maalipaikkoja, mutta Racine toisessa päässä oli erinomainen, että ei saatu maaleja. Itselläsi kauden 7-0 peli. Minkälaisia mietteitä herättää miehessä? No, tietysti ihan hyviä mietteitä, että se on kumminkin iso määrä. Jaakko Ulbekin avattua maalitilin lisäsi Alexander Barkov kahdella osumallaan Tapparan taukojohdon 3-0. Toista erää ehdittiin pelata vajaat 5 minuuttia, kun Marko Ojanen lisäsi alivoimalla vieraiden johdon jo 4-0. Tämän jälkeen jokeritkin heräsi. Tuomo Ruutu, Tom Koivisto ja Jukka Hentunen kavensivat 2,5 minuutissa 3-4. Tapparan johto kesti kuitenkin loppuun asti. Vieraiden 5-3 voittonumerot viimeisteli päätöserässä Jani Hassinen. Hyvään yllätys pommi, sillä Pelikanssilla on konsepti kunnossa ja homma käy ja henki haisee. Tänään Pelikanssin vireen koki Tappara. 1-0 avauserässä Pelikanssille Lasse Jämseen. Avauserässä jaettiin kaikkiaan 8 2-minuuttista ja Pelikanssien 2-0 johtomaali tulee ylivoimalla. Maali lataa Jan Latvala. Toinen erä Lahdessa pelattiin maaleitta. Kolmannessa erässä Tappara rynnisti, mutta ei päässyt kuin maalin päähän. Tapparan ainokaisen maalin viimeistelee tänään hyvässä vireessä oleva laituri Jani Hassinen. Pelikanssille siis tärkeä 2-1 voitto Tapparasta. Kolmessa viimeisessä ottelussaan Tappara ei ole saanut aikaiseksi kuin yhden maalin. Ilvestä vastaan Kipsi kuitenkin murtuu. Lehterä syöttää ja Johannes Alanen iskee 1-0 alle 2 minuutin. Ilveksen vastaus tulee, kun Helminen vie kiekon hyökkäysalueelle. Paitsi on ainakin lähellä, mutta jatkotilanteessa Vesa Viitakoski sohii Antti Pruunin lämärin sisään ja peli on tasan. Kun avauserässä molemmat joukkueet onnistuvat vielä ylivoimapelissään, Tapparalta maalaa Jussi Tarvainen ja Ilvekseltä Toni Salmelainen. Mennään ottelun toiseen erään 2-2 lukemissa. Johannes, hieno maali avauserässä. Kuinka kovasti tuo maila rupesi jo puristamaan, kun ei mennänyt viimeisessä pelissä osumia tulla? No ei se nyt silloin ruvennut mitenkään puristamaan, että kovaa työtä tehdään joka pelissä ja se tulee maali, jos tulee.
Hieman ottelun puolen välin jälkeen Väki Vahva Tarvainen syöttää Janne Ojasen karkumatkalle. Ilveksen maalissa Juha Pitkämäki on voimaton 3-2 Tapparalle. Vajaa 3 minuuttia ja maalipaikkaan pääsee Marko Ojanen. Tarkka laukaus vie Tapparan 2 maalin johtoon. Päätöserässä Ilveksen keinot ovat vähissä. Maalin sulle on vaihdettu Mika Pietilä. Ylivoimapelissä Ilves onnistuu, kun Vesa Viitakoski on jälleen paikalla. Kavennus 4-3 tekee ottelun lopusta kiihkeän. Tappara menettää Janne Ojasen, kun Jani Nikon maila osuu miehen kasvoihin. Nikko saa vahingostaan 5 minuuttia ja suihkukomennuksen. Marko Mäkinen puolestaan taklaa Ilveksen Jukka Laamasta 2 minuutin arvoisesti. Ilveksen yritys ja maalivahdin poisottokaan ei tänään auta. Jäähyltä päässyt Marko Mäkinen tekee päätöslukemat 5-3 ja näin tamperelaisjoukkueiden tämän hetken hierarkia säilyy. Ensimmäisessä erässä Mikko Luoma vie Tapparan 1-0 johtoon ajassa 11.49. Tapparan vauhdista vastasivat tänään nuoruus ja kokemus. Nuori huippupuolustaja Tuukka Mäntylä ylivoimalla 2-0. Syöttäjänä veteraani Aleksander Parkov ja Jussi Tarvainen, ja tämä oli ylivoimamaali. Lukko sortui ottelussa jäähyihin ja 3-0 maalissa on jälleen asialla Tuukka Mäntylä, joka pistää nätisti ohi Bruce Racinin ja Tappara siis 3-0 johtoon. Syöttäjät Grönvall ja Barkov. Ja veteraani Barkovin huippuvireistä tulee mallia sitten tässä. Pienestä kulmasta 4-0 ja tämäkin oli ydinvoimamaali. Kolmannessa erässä aggressiivinen Lukko keskittyi lähinnä koiruuksiin ja tämä kostautui. Lukkopuolustajan virheestä Aleksander Barkov ja Jussi Tarvainen karkaavat. Barkov tarjoilee ja Tarvainen siirtää Tapparan 5-0 johtoon. Tappara vahti Jussi Markkasen kauden 8-0 peli on lähellä, mutta se jää rapian 6 minuutin päähän ja sortuu nololla tavalla. Sedek Nedved vetää kaukaa. Markkanen erehtyy luulemaan, että Nedved lyö kiekon kulmaukseen ja seilailee omalta maaliltaan pois, kun kiekko suhisee maaliin. Joka tapauksessa Tapparalle 5-1 voitto, ensimmäinen Lukosta tällä kaudella. Flunssa virus oli rieputellut molempia tamperilaisjoukkoita. Ilvekseltä oli poissa Vesa Viitakoski ja Tapparalta Johannes Alanen ja Janne Grönvall. Sen sijaan Alan kote teki paluun ja vetää ensin ylärimaan. Ja sitten Jussi Tarvainen, joka on myöskin parantunut kuumesta, vie Tapparan ylivoimalla 1-0 johtoon. Ilves tasoitus tulee muutaman minuutin päästä. Maali edessä Jarkko Nikander ja peli oli tasan 1-1. Toisen erän alku on Ilves väritteinen. Timo Koskela nousee yli viivan, löytää upeasti Tomi Miettisen ja mailla puhuu. Ilves johti 2-1. Tappara hallitsee jotain toista erää, mutta ei saanut maalia aikaiseksi. Sentään yksi tuli ja tässä asialla upean yhdistelmän jälkeen Timo Vertala syötön tarjoili Mikko Luoma. Ilveksen kurinalainen puolustuspeli oli kuitenkin tänään myrkkyä Tapparalle. Ja ratkaisija oli myös puolustaja Antti Bruunin jäätävät harhautukset ja voittomaali 3-2 Ilvekselle.